katos, ei nyt. No, se ei turhaa aika, se ei yhtään niinku liian. Just kun ne tulee, niin nyt pannettiin. Oli lähellä. Oli. Missä sit menet kuvaan? Mä menin tuon, kun ne tulee. Okei. Tuonne kierrokset. Puolikkaan juoksi sieltä tuulla. 3, 7. Viltu laumutta tarkalleen meni. Minulla oli tossa puolikkaan. Joo, niin mä näin. Mä naurahin tossa niin taas. Et kyllä. Toivottavasti ne siihen toisenkin. Okay.